Olen Harrilainen Pornaisista. Olemme toimineet vaimoni kanssa Arolan luomutilalla noin 10 vuotta herneen ja härkäpavun kuorinnan parissa. Ää, 8 vuotta sitten lähdimme tähän kuorintaan mukaan. Lopulta vähän niin kuin tosissamme, eli nyt yritämme tai emme. Tilasimme siis koneet Keski-Euroopasta Tsekeistä ja rakensimme aluksi hieman pienemmän linjaston, jossa oli vain kuorimakone ja puolikkaiden härkäpapujen ja herneiden puhdistukseen soveltuvat laitteet. Myöhemmin täydensimme linjastoa kiven erottimilla, painolaittelijoilla ja myös värilaittelijalla. Meillä on maatilalla ollut aina kiinnostus saada jotain uutta aikaiseksi. Eli ihan pelkkä pulkin tuottaminen ei ole Suomessa mitenkään järkevää. Tuote pitää saada hieman pidemmälle ja siihen lisäarvoa, jotta sen viljeleminen näin pohjoisissa olosuhteissa on järkevää. Katsoimme, että jatkojalostus, uudet tuotteet ovat se meidän juttu ja lähdimme siihen mukaan. Ja emme ole katuneet sitä vieläkään, että lähdimme. Se on tuonut paljon haasteita, mutta on se tuonut paljon mielenkiintoisia näkökantoja ja uusia ihmisiä ja tuotteitakin. Härkäpavun tie valmiiksi tuotteeksi on loppujen lopuksi aika pitkä. Ensin se täytyy saada omalla kuivaamolla kuivattua, koko luokiteltua, eli niin sanotusti laiteltua tietyn kokoiseksi, roskat ja pienet surkastuneet pois, jonka jälkeen me varastoimme sen suursäkeissä 6-10 millin kokoluokkaa laiteltuna varastossa. Varastosta aina otamme säkki kerrallaan tuotetta. Säkki on noin 7,5-800 kiloa painava, lasikuituinen, ja kuorimme sen laitteistolla, mitkä on eri rakennuksessa kuin viljan kuivaamo tässä meidän pihapiirissä. Ensiksi varmistamme samalla myös, että kyseisessä erässä ei ole kiviä. Meillä on siis kiven eroitin, jossa poistamme painoon perustuen painavat esineet. Eli kiven painohan on noin 1500 kiloa kuutio, kun härkäpapu on noin 8,5-900 kiloa kuutio. Eli painoon perustuva kiven erotus on ensimmäisen vuorossa. Sen jälkeen materiaali ohjataan elevaattorin kautta kuorimakoneelle. Käytössämme on sylinterikuorimakone, eli ulkokehät ovat kiveä ja sisällä varstat hankaavat härkäpapuja ulkokehää vasten ja puolittuvat käytännössä siellä hankauksessa. Tämä massa kulkee seuraavaksi aspiraatiokanavaan, eli niin sanottuun nousuilmakanavaan, jossa imetään kaikki köykäinen materiaali tästä pois. Eli köykäinen materiaali on yleensä kuorta tai hienoa jauhoa, ja vain painava, puolikas ja rouhe tipahtaa alaspäin koko laittelijalle, jossa luokittelemme tämän tavaran puolikkaisiin ja pieneen rouheeseen. Ja vain niin sanottu puolikas splitti jatkaa matkaansa prosessissa. Seuraavaksi magneettien avulla poistamme vielä mahdolliset metallit. Jos sinne on jostain sattunut pääsemään jotain metallia, mutta yleensä siellä ei ole koskaan löytynyt magneetista minkäänlaisia metallin palasia. Tämän jälkeen materiaali siirtyy painolaittelijalle, jossa poistamme vielä kerran kaiken kevyen materiaalin, jos siinä on joku eksynyt yksittäinen kuorenpalanen tai joku muu joukkoon. Tämän jälkeen materiaali on käytännössä yleensä jo täysin käyttökelpoista, eli roskapitoisuus on alle 0,1%. Mutta jos jostakin syystä esimerkiksi materiaali ei ole riittävän hyvää, voimme kyseisen materiaalin vielä värilaitella tästä eteenpäin ja poistaa esimerkiksi raat tai tummuneet yksilöt tästä materiaalista. Mutta se on vain siinä tapauksessa, jos
Sääolosuhteet ovat yleensä olleet heikot ja hyvää materiaalia ei ole saatavilla, mutta tähän asti hyvää materiaalia on kyllä löytynyt. Jatkojalostus on aina mahdollisuus. Eli koskaan ei pidä tyrmätä, jos on joku hyvä idea lähteä jotain tuottamaan, niin se pitää selvittää sen markkinat, mitä löytyy. Ilman markkinoita ei kannata lähteä koneita hankkimaan. Jonkun verran pitää olla jo selvillä, että minne se tuote menee ennen kuin mitään investointeja tekee, koska kuorintalinjastot, ne maksaa kymmeniä tuhansia. Siihen ei muutamalla tonnilla pääse käsiksi, vaan investointi on suuri ja se vaatii satoja tuhansia kiloja, jotta se tuottaa itsensä takaisin.